Voi Jukka, kato sillä oikein. Lyhyenkin, että se näkee, että oles me kattoo, Mikko. Ja siellä on kaikille lapsille ja lapsenmielisille. 2 pukua. Oles nyt kattoo Sanna päivää. Mikko, me. No niin, onks se Tervetuloa. Onko se samanlainen kuin Citymarketissa oli? Terve, terve. Mitä sä sanot? Mikä se sinun nimesi, kun pukki on niin? Palomies, hei hei! Herra jestas. Herra jestas. Kävinkö se karttaa? Kävinkö se karttaa? Katsotaan, nyt tulee se uuden kerran, kun saatiin vähän lastaria siitä. Nyt kävi pukille pahasti, mutta tämä oli hyvä opetus lapsille, että ei pidä leikkiä kynttilän kanssa. Muistaakseni? Näin voi käydä. Muistaa, ettei leikkiä. Pukillekin vähän lastaria paikattu, mutta ei käynyt pahasti. Nikonkin täytyy aina muistaa, että ei saa leikkiä kynttilän kanssa. Onko se Mikko ollut kiltti? On se ollut, Tsokki. Sanos nyt. On. Kuka se oli se pukin apulainen on? Täällä on tämä palomies. Palomies, hei hei! Herra jestas. Kävi pukille pahasti, mutta tämä oli hyvä opetus lapsille, että ei pidä leikkiä kynttilän kanssa.